lukeminen määrittää oikeastaan koko mun elämää, että aamu alkaa sanomalehteä lukemalla yleensä. Samoin se päättyy kirjaa lukemalla. Musta tuntuu, että jos ei lukisi, niin elämästä puuttuisi jotain ihan olennaista. Kirjat on osa mun elämää. Ne on oikeastaan aika lailla erottamaton osa. Kirjoittajana etsin kohtaamisia ja samalla lailla mä lukiessani etsin kohtaamisia. Kun lukee kirjoja, tapaa niin monia ihmisiä eri elämäntilanteissaan ja voi kokea heidän kokemuksiaan. Lukiessa voi olla ihan kuka tahansa, voi mennä ihan minne tahansa, voi ajatella ihan minkälaisia ajatuksia tahansa. Ja oikeastaan lukiessa myös pystyy ymmärtämään, miltä toisista ihmisistä tuntuu, minkälaisessa maailmassa ne elää. Useimmat mun kirjan lukijat on nuoria poikia, jotka pelaa paljon, ne katsoo paljon leffoja, ei niillä ole aikaa lukea. Ja mä tykkään ajatella sen niin, että kauhuleffoissahan se mörkö, niin se on pelottava niin kauan, kun sitä ei näy. Niin sama juttu pätee kirjallisuuteen, että kun lukee, oma alitajunta täyttää ne tyhjät tilat. Ja mielikuvitus tekee sit, mä väitän, parempaa kuin mitä leffoissa tai peleissä ne tarjoaa. Lukeminen kuuluu jokaiselle, joka on yhtään utelias. Lukemalla saa tietoa siitä, miltä maailma tuntuu toisista ihmisistä. Kirja ei ole vain kasa paperia, vaan kirja on kannettava maailma, jonne voi mennä koska tahansa kun haluaa.